Tämä koko koodaaminen tulee nyt todella tärkeään osaan kouluissa, koska se on uudessa opetussuunnitelmassa. Ja olihan se aluksi aika hurjaa, en mä ollut mitään tällaista tehnyt koskaan ennen. Sinä päivänä, kun ne tuli, mun oppilaat lähti jo niille ensimmäisille koneille, jotka oli saatu asennettua, niin ne lähti jo koodaamaan siellä ihan itsekseen. Ohjeet on hyviä ja oppilaat yleensä osaa nopeasti enemmän kuin opettaja. Mutta kyllä tämä tämmöinen robotti, joka oikeasti liikkuu, niin tuo siihen koodaamisen opetteluun ihan oman ulottuvuuden.